Totta kai edelleenkin sitä screenia, pitää käydä leikkaita, mutta tässä se tulee tätä taistelemaan. Ja siis vasta sinne ottelunumero kohdillaan, niin se tuli tänne näin. Ja se jos matsi on kaalua jotain omanomaisen kautta 5-8, niin hiljalleen voisi olla jo täällä. Please, see the screen over here, hello from Hungary, if your match is somewhere around 16. Oi! Katka napu vaan pois, katka napu pois. Siltaa. Joo, tässä saadaan matalle 2. Siellä voi toinen alue. Sitten kolmetta näin. Holtumaan väliin, holtumaan väliin. Korkaan puolustuksella. And the winner on lap number 4, Yamato Shida. Great work in Helsinki by Kogurjo. Selän puolelle! Ajan kallaa! Toisen toinen.
Ja voittaja matolla numero 1 Jussi Nieminen Tampereen Jujutsu Koulu. Thank you.